Nyt me valmistetaan ruskea kastike rasvasuurustuksella. Ja meillä on täällä nytten jo pannu kuumana ja laitetaan sinne rasva. Eli meillä on tässä semmonen 2 ruokalusikallista rasvaa. Mulla on ihan margariinia, voi käyttää margariinia tai voita. Ja sitten kun se rasva on sinne hyvin sulanut sinne pohjalle, niin me voidaan lisätä sinne jauhot. Ja mulla on tässä nytten hienoa riisijauhoa. Ja lisätään ne tänne rasvan sekaan. Sekoitetaan. Näin. Eli niin kuin huomaatte, niin se jauho rupeaa kypsymään siellä rasvan seassa. Näin. Ja tosissaan meillä oli nyt hieno riisijauho tässä, mutta voi ihan hyvin käyttää esimerkiksi tattarijauhoa, voi käyttää teffijauhoa tai vaikkapa gluteenitonta kaurajauhoa. Sopii myös, mä käytän usein ihan semmoista hienoa jauhoseosta. Ja sellaista, missä ei ole vehnätärkkelystä, missä ei ole psylliumia mukana, se toimii myös oikein hyvin. Siitä rakenteesta tulee ehkä semmoinen pikkasen niin kuin kiisselimäinen, koska se jauhoseos sisältää tärkkelystä siellä. Ja nyt voi vaikka pienentää pikkasen lämpöä. Eli oleellinen juttu on se, että antaa ihan rauhassa niiden jauhojen kypsyä siellä. Mutta samaan aikaan myöskin muistetaan sekoitella. No niin, nyt me huomataan, että ne jauhot alkaa täällä ruskistumaan. Ja mikä on se oikea hetki, kun ne on niin kuin tarpeeksi ruskistuneita, mutta ei liikaa, niin on se, että siinä on ehkä sellainen niin kuin maitokahvin sävy siinä ruskeassa kastikkeessa. Jotkut tykkää tehdä vähän tummempaa, jotkut vähän vaaleampaa, mutta nyt se alkaa mun mielestä näyttämään aika hyvältä. Ja sitten lisätään kuuma neste. Meillä on tässä nyt vettä. Laitetaan ensin vaikka siitä puolet. Ja sekoitetaan hyvin. Lisätään se puolet tänne. Ehkä vähän vajaakin vielä. Ja tosissaan me laitettiin nytten vettä sinne, mutta ihan hyvin voi laittaa lihalientä tai kasvislientä. Eli se antaa ehkä enemmän sitä makua. Ja muistakaa tarkistaa aina niiden liha- ja kasvislienten gluteenittomuus. Näin. Ja sitten lisätään täältä suolaa ja mustapippurirouhetta. Sekoitetaan mukaan. Mulla on tää miedolla lämmöllä täällä. Mä oon hyvin sekoittanut mausteet ja jätetään jauhot nyt sinne kypsymään. Eli voidaan jättää tähän muutamaksi minuutiksi. Laitetaan kansi kiinni ja tsekataan sitten, mitä tehdään sen jälkeen. Täällä on hienosti jauhot kypsyneet ja kastike tuntuu olevan hyvinkin valmista. Näin. Tämä resepti, eli gluteeniton ruskea kastike, löytyy sieltä Keliakialiiton verkkosivuilta. Siellä on paljon muitakin arkiruokareseptejä. Kannattaa käydä katsomassa.